No niin, hyvää päivää arvon katsojat, ja tällä kertaa ollaankin täällä Riihimäen jäähallin takaisella jalkapallokentällä, ja tällä kertaa ei pelatakaan FIFAa, vaan pelataan periaatteessa ihan oikeeta futista, tosin tämmösten haasteiden muodossa. Elikkä kolme haastetta olisi luvassa, ja ensimmäisenä vedetään silleen, että toinen menee maaliin ja sitten toinen vetää viisi yritystä jokaisella ja sitten niin. Ja sitten seuraavaa, että pitäisi saada tuosta yläriman päältä semmoinen vesipullo ammuttua, siinä kanssa viisi yritystä. Ja sitten sitä seuraavaa on taas sitten se, eli viimeinen challenge on ylärima challenge, eli ylärimaa pitää osua. Ja meikäläisen kanssa täällä haasteita suorittamassa on Demarcus, eli me vedetään näitä nyt sitten ja häviäjä joutuu syömään yhden tämmösen jonkun pahanmakuisen karkin. Tää on tää vissi jotain hyviäkin seassa, mutta tosiaan sitä nyt ei tiedä, sen pitää sit ottaa ihan randomilla, että millainen sattuu tulemaan. Mutta joo, ei kai siinä pitemmittä puhetta, kun lähdetään haasteiden pariin. Siellä on kuahmupio espeissä. Ensimmäisen kierroksen jälkeen tilanne on 1-1, eli kummakin joutuu maistamaan tämän karkkipussin antimia. Ja mä maistan nyt ensiksi, katsotaan minkälaiset tunnelmat on tämän jälkeen. Ai. Noniin, mitä? Keltainen on. Olisiko tää sitten niinku enemmänkin tämmönen joku nurmikko? No maistapa. Joo, nurmikko. Oikein on tuore. No. Joo, mutta ei onneksi niin paha. Perkele. No niin, ja sitten on Hybbiksen vuoro, ole hyvä. Kyllä. Toivottaa, että meikäläisellekin tulisi jotain tuommoista mukavaa, eikä mitään mätää kananmunaa tai muuta vastaavaa. Mikä tää on? Tää on joku... Mikähän tää näistä? Tää on joku liila. Ei kai tää on tämmönen ruskea. Eli... No ei tää varmaan ainakaan hyvä ole. Tää saattaa olla makkara. Oho! Miltä maistuu? Ihan helvetin pahalta. Onko? Ei muuta kuin ilmeitä sitten kameraan päin. Nonni. Tää on vissiin. Onks tää makkara? Maistuu semmoset iton... En mä tiedä. Sitten jotain kylmää tämä. Saakka. Tulee koksennus. Ei. No. Ilmeitä. Ai saakeli. Tää on paha. Toista kierrosta kohti toivottavasti ei nyt tarvii sitten meikäläisen syödä yhtään mitään. Ja tosiaan toinen saa päättää, että minne se vesiputeli laitetaan. Eli sinne meikäläinen aloittaa, niin Maakus käy pistämässä aluksen putelin tonne johonkin paikkaan, mistä mun pitäisi se sitten kumota. Katsotaan miten käy.
Sehän lähti ihan hevo hiivattiin. Ai ai, se eihän tota hyväksytä. Pääsin aika lähellä käymään pulloa, mutta ei riittänyt. Elikkä karamellia sitten vaan. Katsotaas mikä tää on. Vomitti, mikä on vomitti? Oksennus. Eikä! On! Eikä! On! Anna palaa! Hyvää ruoka haluaa vaan sitten. Miltä se maistuu? Oliko oikeasti noin paha? Älä kuvaa! Älä! Älä! Taisi tulla tosi paikka. Jumalista! No niin, nyt kun on maaku selvinnyt omastaan, niin eiköhän sitten on meikäläisen vuoro ja katsotaan minkälaisen makuelämyksen minä saan. Tuli, no voi vittu, tää ei kyllä ole mikään hyvä. Hitto, tää on, onks tääkin sitä haasteen, joten meikäläisen vuoro taas maistella karamellia. Katsotaan miten, millainen tää saada. Ei vittu, ei saatana. Ei helvetti, tää on se mätä kanan muna, perkelee! Nonni. Oon tämmöstä jo maistellutkin, mutta ei auta, ei auta. Ja sitten ilmeitä. No niin, ilmeitä! Älä mene karkuun! Ai helvet! Sylkäsit sen pois. Joo, itto, se on, nyt se maistuu mun suus. Ai helvetti, se on pahaa. Ai saakeli, nyt se maistuu mun suussa. Niin... Ei tullu oksennusta kuitenkaan. Ei, mutta ai helvet, itto, se on pahaa. Miten tommoista ois laillista myydä? No ei siinä muuta, se oli tämmönen video tällä kertaa. Maakus vei nyt sitten viimeisen ja jokaisella kerralla jouduin minä syömään jotain ja Maakuskin sentään kahdella kerralla jotain, että eipä siinä, mutta kiitoksia kaikille kun katsoitte video ja eiköhän tämmöstä tuu sitten jatkossa joskus lisääkin, joten ei me siinä ja muistakaa käydä katsomassa Maakuksen samanlainen video sieltä on tulossa samanlainen kanssa kehiin, niin katsokaa että miten siinä kävi, meikäläinen tosiaan siinä sitten kanssa mukana, niin katsotaan että sainko itse yhtään voittoa siellä vai jouduttiinko lisää nauttimaan tällaisia karamelleja. Ei siinä muuta,
kiitoksia Maakupselle, kun oli mukana, ja nähkäämme sitten ensi videossa. Se on moro!